mä rakastan kyllä sitä teosta ja kun tiesin, että tässä on paljon kuorokohtauksia, tiesin, että kuoro on viritetty huippuunsa. Ja vaikka väki vaihtuu vuosittain kuorossa, siitä huolimatta se säilyttää iskukykynsä. Ja solistit, jotka tällä kertaa on mukana, on musta kerta kaikkiaan ensiluokkaisia ja huikealla tavalla ovat kaikki valmistautuneet ja ovat tuoneet sit oman kontribuutionsa tähän työhön. Kaikin tavoin hyvin innostavaa. Kyllä se pääpiirteissään on hyvin samankaltainen. Katselin sitä kevään mittaan videolta sen verran, että totesin, että mitäpä sitä hyvää työtä sotkemaan. Että kyllä siellä siis se perusrunko ehdottomasti on. Mutta sanoisin, että tuleepa kuka tahansa katsomaan sitä, niin siellä on niin paljon yksityiskohtia, niin paljon vivahteita ja sävyjä. Ei kukaan voi muistaa kaikkea sitä. Että sen, mä uskoisin, että sen pystyy aika lailla tuoreena aistimaan, vaikka olisi aiemmin nähnytkin tämän teoksen. Mä olen korostanut vastavoimaa, eli rakkautta, rakkauden mahdollisuutta. Ja halunnut näyttää niitä hetkiä, jolloin Kullervo olisi voinut valita toisin. Hänhän ei ole siis sosiopaatti tai psykopaatti, että hän ei ole suinkaan tuhoon tuomittu. Hänellä olisi mahdollisuus vielä, jos olisi jossakin sitä voimaa, jonka avulla hän voisi tehdä päätöksiä, jotka johtaa toisenlaiseen lopputulokseen. Mutta hän ei kerta kaikkiaan sen niin kuin olosuhteiden musertavuuden alla pysty valitsemaan toisin. Mutta kyllä nämä niin kuin rakkauden ja toivon ajatukset ja ikään kuin aihiot siellä, niin kyllä ne on mua kiinnostanut. Tietysti se, että siinä on hirveän vahva tarina, vahva päähenkilö. Siis se vastakkainasettelu tällaisen kostamaan osattomaksi jätetyn nuorukaisen ja yhteisön, joka hänestä on tehnyt sen, mitä hänestä sitten tulee, tappaja, kostaja. Jollei se ole tänä päivänä ajankohtainen, kun katsoo, mitä maailmassa tapahtuu, mitä tapahtuu maissa, joissa soditaan ja uusia sodan aiheita tuntuu syntyvän kaiken aikaa. Mikä muu voisi olla ajankohtaisempaa?